Ei hyvä varmaankaan. Ei mulla minkäänlaisia johtamistaitoja. En kykene ottamaan vastuuta. Mulla on täysin tumpelo sormet. Mua ei voisi missään olosuhteessa päästä ketään operoimaan. Sosiaalisesti on aika lahjakas. Paremmin toimii tämmönen niin huijari johtaja kuin oikea johtaja. Wow. Hei, wow. Kiva kun tulit. Kiva. Onko kaikki muuten ok? Kaikki hyvin. Super. Hei, yes. Tehdään pieni kierros. Okei. Okay. Tulla nimittäin sen verran kykittyy taas konttorikyyryssä, että mun on pakko saada vähän klambiin liikkeen. Okei, joo. Lissu tietysti. Yes. Enhän loukannut. Kaikkea vielä.